Poukkula Markus paikalla. Se on hyvä kysymys kyllä. En tiedä muista, että miten tänne on eksynyt, mutta ensimmäisestä kerrasta muistelin, että olisin jukeboksilla soittanut musiikkia täällä. Onkohan täällä edes ollut jukeboksia, mutta tämmöinen muistikuva mulla on kuitenkin. No siis kyllähän täällä on niinku täällä käydessäni on sattunut ja tapahtunut, mutta ehkä paras mikä on jäänyt mieleen on semmoinen yksi sunnuntai iltapäivä. Tulin tuosta pääovesta tulin sisään ja sitten siinä oli semmoinen isohko mies, oli silloinen pelikaveri, niin se nukkui tuossa semmoinen maalarilippis päässä keskellä päivää ja oli kyllä siis muuten ihan, sit oli vaatteet päällä ja näin mutta se ei ole ensimmäinen kerta, että on nähnyt jostain ja kuullut juttua, että on muissakin ravintoloissa joskus nukkunut. Mutta se oli jotenkin silloin jäi mieleen, kun se iso korsto nukkuu tuossa. Olihan ne aikamoiset karkelot. Että täällä silloin matsissakin oltiin itse asiassa silloin ainakin ensimmäisenä iltana. Se meni aika humussa se viikko silloin. No, kaikki nuo pelikonsolit, niin kyllä mä luulen, että mä oon ainakin silloin, ei nyt vuosiin pelattu, mutta silloin ainakin, niin kyllä mä hallitsin niitä pelejä kyllä. Ihan koska vaan. Oon tullut käytyä, että muistankin yhdenkin tämmöisen saunakeissin, me oikein vaadittiin Karilta, että se järjestää meille saunan tonne ja se oli varmaan 9 tuntia päällä eikä kukaan käynyt edes saunassa. Mutta on se tullut tutuksi kyllä. No siis mä oon olutmiehiä, mutta jos Vilu on töissä, niin kannattaa kyllä tuopista. Vilu tarjoaa tuopissa aina jotain hyviä makuelämyksiä. No joo, siis tässä on kuulemma ollut paljon miehiä aikaisemmin haastattelussa, vissiin vaan kukapa kaikki on ollut miehiä, niin naiskauneutta tarvitaan tänne kamera eteen. Semmoinen asiakas, mitä mäkin muistan, että on täällä käynyt, niin Kiema Emmi haluaisin nähdä tässä haastattelussa. Silläkin voi olla jonkin muista tarinaa tästä paikasta. Matsin väelle, eli henkilökunnalle, voisi jakaa kiitosta, että ne on luonut ihan huikean ilmapiirin tähän, että mä en ole. Se on varmaan yksi syy, miksi tämä on niin suosittu paikka ja tämä on vuodesta toiseen ja kävijämäärä on iso. Ja täälläkin kuitenkin käy aika monennäköistä hiihtäjää täällä pubissa ja silti täällä on hyvää ilmapiiriä, täällä kaikki tulee juttuun keskenään. Se on mun mielestä aika huikea.